Va? Va? No. Visto che io ho detto Se on niin kuin yksi kaksi askelta, missä se silloin tällöin, ja ne askeleet sä yrität sanoa, että hei, tää on hyvä. Sitten kun se tulee liikaa ylös, tulee liikaa alas. Voi olla, että siellä niinku joku liikkuu tai jotain. Mutta kuitenkin, että niin se, niinku, et se huomaa, että se ei päässyt pois syksyä. Että sä oot opettanut ratsastaa sitä sen takia, että se rupes niinku tuijottaa. Hyvä. No, okei, sitten saat ottaa melkein toinen suuntaan. Hyvä. No, siinä pitää. Siinä sanotaan, että tämä on hyvä. Tämä on tyytyväinen. Jag vill ha någon som... Okej, så därför sätter du bara följa med dig själv att du inte som börjar skuffa vänster handen var manken till höger.